Paneelin aiheena on lasten, nuorten ja perheiden palvelukokonaisuuden, nimenomaan tämän kokonaisuuden haasteet ja pullonkaulat. Ja me aloitetaan paneeli sillä tavalla, että mä pyydän teitä panelisteja käymään sellaisen kierroksen, että esittäydytte, kerrotte ketä olette ja sen, että mistä tulokulmasta nyt tätä kysymystä katsotte. Käydään tämä kierros ensin ja sen jälkeen käydään käsiksi tähän varsinaiseen kysymykseen. Ja yleisölle mä sanon, että toivotan, että sitten loppuun jää sellaista aikaa, että voitte myöskin tehdä panelisteille kysymyksiä, että miettikääpä sitten jo valmiiksi. Ole hyvä, kuka aloittaa? Kaisa, ole hyvä. Kiitos. Kuuluuko tämä mun ääni? Joo. Mä oon Kaisa Santala ja mä tulen Essotesta, Etelä-Savosta. Vähän lujempaa, Kaisa, kiitos. Kuuluuko nyt paremmin? Joo. Mä olin väärässä kohdassa tämä mikki. Mä oon Essotessa perhepalveluissa palvelupäällikkönä ja vastaavana ylilääkärinä ja peruskoulutukseltani on lasten psykiatri, lasten lääkäriä. Okei, nyt kuuluu. Joo, mä aloitan alusta. Mä tulen siis Essotesta, Etelä-Savosta, ja olen siellä perhepalveluissa palvelupäällikkönä ja vastaavana ylilääkärinä. Ja koulutukseltani on lastenpsykiatri, lastenlääkäri ja psykoterapeutti. Ja mä katselen varmaan nyt tätä asiaa sieltä perhepalveluiden näkökulmasta, eli meillä perhepalveluihin kuuluu neuvolapalvelut ja niihin liitetyt erityispalvelut, ja sitten oppilas- ja opiskeluhuollon palvelut ja niihin liitetyt erityispalvelut, joihin sisältyy muun muassa kasvatusneuvonta. Sen lisäksi perhepalveluihin kuuluu sitten lasten erityisen tuen palvelut, joihin kuuluu entinen lastenpsykiatrian yksikkö, osasto, pikkulapsivastaanotto ja lasten perheoikeudelliset palvelut. Olen Esa Iivonen Mannerheimin lastensuojeluliitosta ja toimin siellä johtavana asiantuntijana, vastuualueena lasten oikeudet ja lapsi- ja perhepolitiikka. Ja katson, tässä tarkastelen erityisesti lasten oikeuksien ja sitten myös lapsi- ja perhejärjestöjen näkökulmasta. Ja Ismo Korhonen Kouvolasta, lasten ja nuorten palvelujen johtaja. Kouvolan kaupungissa on hyvinvointipalveluiden toimiala, jossa on elämänkaarimalli käytössä ja siellä on lasten ja nuorten palvelut, aikuisikäisten palvelut, ikäihmisten palvelut ja meillä lasten ja nuorten palveluissa, kuten tuossa aikaisemmassa esityksessä oli jo viitteitäkin, on varhaiskasvatus, perusopetus, toisen asteen koulutus mukaan lukien meidän oma ammatillinen koulutus ja sitten lapsiperheiden sosiaalipalvelut, kasvun tuen palvelut, jossa on perheneuvolapalvelut, erityisen tuen palvelut ja nuorisopalvelut sekä koulu- ja opiskeluterveydenhuolto- ja neuvolapalvelut. Ja edustan varmaan täällä tällaista olemassa olevaa yhden järjestäjän, yhden rahoituskanavan ja yhden päätösvallan alla olevaa integraatiomallia, missä on sekä sote- että perinteisiä sivistyspalveluita. Eli että sulla on sitä SI-soten sillanrakennusta jo sitten ihan kokemuksena. Ihan lyhyt kommentti siihen, että välillä tuntuu siltä, että puretaan ensin jotain, mikä on olemassa, jotta voidaan sitten rakentaa sitä uudelleen vähän isommassa mittakaavassa. Aivan. No niin, sitten mä siirtyisin tähän meidän kysymykseen, että miten te näette kukin teistä tämän, nimenomaan tämän palvelukokonaisuuden muodostamisen ja hallinnan ja sen sillanrakennuksen, mitkä on niitä haasteita, pullonkauloja tällä hetkellä ja mitkä on ne teidän ratkaisuehdotukset? Mitkä on ne tärkeimmät asiat, mihin pitäisi niin kuin kiinnittää huomiota ja mitä nyt pitäisi tehdä, jotta me onnistutaan siinä palvelukokonaisuuksien muodostamisessa ja sillan rakentamisessa sektoreiden välillä? No jos mä katselen sieltä Essoten näkökulmasta, niin mä ajattelin, että hankaluuksia varmaan, kun me ollaan tehty nyt tätä sote-integraatio tämä vuosi ja sivistystoimen kanssa tehtävä integraatio on mun mielestä aika aluillaan. Sitä toki on jo ja joitakin aihioita, mutta vielä on paljon tehtävää. Niin mä ajattelen jotenkin sillä tavalla ja myös tuonne lastensuojelun ja sosiaalihuollon
puoleen, jota integraatio me nyt tehdään, että näyttää aika keskeiseksi asiaksi nousevan se, että meillä on erilaisia käsityksiä siitä, mitä lapsi ja perhe tarvitsee tai mikä meidän palveluvalikossa voisi heitä auttaa. Et jotenkin semmoisen yhteisen kielen, yhteisen toimintakulttuurin luominen myös sinne sivistystoimen suuntaan näyttäisi olevan semmoinen haaste. Ja sitten toi, mistä äskeisessä esityksessä puhuttiin, että meillä on edelleen aika tiukkoja sektorirajoja, ja kun mä teen aika lähellä kuitenkin sit työtä siellä ruohonjuuritasoa lähellä, niin se on, sitä on paljon myös niin kuin työntekijöiden ja esimiesten mielissä. Ja sitten vielä, kun mä ajattelin, että semmoinen meidän alueella on semmoinen pulma, että vaikka me ollaan saatu nyt perus- ja erityistason integraatio ja sosiaalitoimen ja terveydenhuollon integraatio alkamaan, niin sitten meillä on kuitenkin vielä semmoisia esteitä esimerkiksi niin, että lasten ja nuorisopsykiatrian entiset erikoisalat kuuluu eli eri palvelualueihin, jolloin sitten nämä palvelualueet ja heidän niin kuin yksikköönsä rahoituksensa itsenäisesti muodostaa ikään kuin sen, mitä he sitten tarjoavat sen ikäisille lapsille. Palveluiden sirpaleisuus on ihan varmasti sellainen, joka tekee se, että se on niin lasten, nuorten kuin perheidenkin näkökulmasta vaikeasti hahmotettava ja sillä tavalla niin kuin käytännössä sitä palvelujen yhteensovittamista vaikeuttaa. Tietysti myös se, että perustason ja erityistaso ei riittävästi niin kuin tunne toistensa toimintaa, joka helposti johtaa siihen, että voi sanoa, että saattaa saada vääränkinlaista palveluohjausta. MLL lasten ja nuorten puhelimeen, jos käydään noin vajaa 30 000 tämmöistä keskustelupuhelua vuodessa, niin siellä tulee hyvin vahvasti esille sellainen, että lapsi tai nuori saattaa olla hyvin monenkin palvelun piirissä ja kohdata hyvin montakin ammattilaista. Eli voi sanoa, että näitä asiakkuuksia on hyvinkin paljon, mutta silti tämä lapsi tai nuori ei saa riittävää apua ja tukea. Ja tässä oikeastaan, tässä on tietysti ehkä tämmöistä niin kuin lähetekulttuuriongelmaa, että lapsia ja nuoria lähetetään palvelusta toiseen ja pitää aina kertoa se tilanne niin kuin uudestaan. Ja oikeastaan niin kuin kysymys siitä, että miten myös meidän arviointijärjestelmä, että me täytyy olla niin kuin tämän vaikuttavuuteen mennä enemmän siinä, kun pohditaan, että ei pelkästään näitä asiakkuuksia. Ja mä ottaisin esimerkin tästä mielenterveyspuolelta, että mitä sitä on. Aika paljon me puhutaan nuorten syrjäytymisestä ja nuorten aikuisten mielenterveysperusteisista työkyvyttömyyseläkkeistä ja niiden määrän kasvusta, niin sitten kun on selvitetty, että kuinka moni näistä nuorista aikuisista, jotka on sitten joutunut jäämään mielenterveyssyistä työkyvyttömyyseläkkeelle, niin heistä hyvin harva esimerkiksi on saanut terapiaa. Eli varmasti on ollut paljon näitä asiakkuuksia, mutta sitten onko se ollut niin kuin riittävä semmoinen niin kuin vaikuttava apu. Ja tämä on aika niin kuin iso kysymys ja myös voi sanoa jos niin kuin sano niin kuin tiivistetysti, että ongelmat tunnistetaan. Hirveän usein kuuluu sellaista ehkä kliseenomastakin puhetta, että tämän lapsen tuen tarve oli nähtävissä jo päiväkodissa, mutta onko sitä riittävää tukea ja apua sitten niin kuin siinä matkan varrella saanut ja tässä niin kuin tavallaan tämä, kun sitä aikaa kuluu, niin ne ongelmat pääsee kasautumaan ja pienestä pulmista tuleekin suuria ongelmia. Tähän kysymykseen voisi olla helppokin vastaus, että sektorirajojen välisiä yhteistyötä tai esteitä voisi purkaa sillä, että poistetaan sektorirajat. Mutta jos ajatellaan sitä tilannetta ja haastetta, missä tällä hetkellä ollaan, niin mä mielellään, jos puheenjohtajalle sopii, niin ihan lyhyt historiakatsaus, joka selittää näitä meidän kaupungin valintoja. Eli 2009 vuoden alusta niin 6 kuntaa ja 3 kuntayhtymää purkautui ja muodosti uuden Kouvolan kaupungin. Ja silloin rakennettiin organisaatio, joka oli hyvin perinteinen. Eli oli sosiaali- ja terveyspalvelut perusturvan toimialalla ja sitten sivistyspalvelut muodosti oman toimialan. Ja se toimi vielä tilaaja-tuottaja-asetelmassa ja pari vuotta sen jälkeen niin alettiin rakentaa uutta organisoitumista ja otettiin 2011 syksyllä niin
perusturvan kuin sivistyksen puolella keskustelun tämä asiakaslähtöisyys, purettiin sitä näkemystä auki ja se johti meidät elämänkaariajatteluun ja edelleen sitten kiteytyi organisaationa tällaisessa prosessimaisessa organisoitumisessa ja 2013 se aloitettiin eli hiukan myöhemmin kuin Hämeenlinnassa. Ja me ollaan tehty nyt 5 vuotta yhden lautakunnan alaisuudessa näitä keskeisiä lasten, nuorten, lapsiperheiden sote-palveluita ja kasvatusopetuspalveluita ja muita tällaisia, joita voidaan ehkä lukea tukipalveluiksi, vaikka en mielellään puhu tukipalveluista, niin me ollaan edetty omasta mielestä paljon eteenpäin. Pullonkauloja, joihin ollaan törmätty ja joita sitten tässä uudessa isossa muutoksessa varmasti tulee, on se, että meillä on hyvin vahvoja professioita. Eli ihmiset on ylpeitä omasta osaamisestaan, he on ylpeitä omasta työstään ja ammatillisuudestaan. Ja tämä monta kertaa tuo sitten lisävaikeutta ja haastetta tällaiseen käytännön yhteistyöhön. Ja tässä tilanteessa niin oikeastaan mikään muun ei auta kuin tehdä sitä yhdessä, käydä sitä keskustelua ja yhdistää niitä työprosesseja esimerkiksi siihen suuntaan, että se asiakkaan, kun tässä oli edellinen esimerkki, että se kliseenomainen sanonta, että nämä tietyt oireet tai asiat oli näkyvissä jo varhaiskasvatuksessa, niin se tieto pitää saada esille. Ja siinä tämä perhekeskusmalli voisi olla yksi areena, missä opitaan käytännössä tekemään 2 eri järjestäjän välillä niin hyvää yhteistyötä käytännön tasossa. Kiitoksia. Mä jatkaisin vielä vähän siitä nyt, miten te arvioisitte nyt, kun olette käyneet läpi tai kuunnelleet nämä teidän kaiken 3 kommentit, että mitä te ajattelette niistä ratkaisuvaihtoehdoista ja niistä ratkaisujen mahdollisuuksista, niitä tässä jo tulikin, mutta että miten me nyt, kun ollaan tekemässä LAPE-uudistustyötä ja ollaan suunnittelemassa sotea, niin mitkä on ne tärkeimmät asiat, mihin nyt esimerkiksi tässä LAPEssa ja LAPEn työssä pitäisi kiinnittää huomiota siellä maakunnissa. Vaihtelu virkistää, niin minä voin aloittaa. Mun mielestä tässä tilanteessa, mikä meillä Kymenlaaksossa näkyy mielestäni aika hyvin, eli avoin vuorovaikutteinen keskustelu kaikkien sote- ja sivistyspalveluiden edustajien kesken maakunnassa ja etsitään sitä parasta ratkaisua. Niitä toimivia malleja, hyviä kokemuksia rakennetaan siltä pohjalta hyvää ja parempaa toimintaa. Sen verran tuohon perhekeskusasiaan, että ehdottomasti perhekeskusmalli tai puhutaan vaikka perhekeskusalueista, niin pitää nähdä nimenomaan niin varhaiskasvatuksen, perusopetuksen kuin sitten näiden lapsiperheiden ja lasten sote-palveluiden yhteisenä foorumina. Se on sellainen mun mielestä vahva viesti, joka tässä LAPE-hankkeessa ja maakunnallisessa LAPE-suunnittelussa pitäisi ottaa huomioon. No, lähtökohtana voisi olla tällainen myös tämän LAPE-ohjelman niin kuin jatkoksi niin tämmöinen kansallinen lapsistrategia, joka olisi tämmöinen niin kuin lapsen oikeus perustainen ja se ylittäisi myös tämän 18 vuoden ikärajan tietenkin, että siinä esimerkiksi toisen asteen lukiolaiset ja ammattiopiskelijat olisi mukana, että siinä sanotaan vähän yli parikymppiseen ulottuisi vastasyntyneistö. Ja sinne koottaisi tavallaan niin kuin nämä tietysti kaikki voi sanoa tämmöinen niin kuin tilannekuva, mitä pitää tehdä ja sitten ne toimenpiteet ja sitä sitten seurattaisiin ja arvioitaisiin. Ja tämä olisi niin kuin lainsäädännössä, että tällainen pitää esimerkiksi 4 vuoden välein niin kuin aina tehdä. Ja sitten se niin kuin tavallaan jalkautettaisiin maakuntastrategioihin ja kuntastrategioihin. Ja sitä kautta siinä olisi tämmöinen niin kuin ohjausjärjestelmä, että myös tämä arviointi olisi sitten niin kuin maakunnallista ja kunnallista sen maakuntastrategian lapsistrategian osalta ja kuntastrategian lapsistrategian osalta. No ilman muuta tällainen niin kuin tämä monitoimijuus, niin joka myös tietysti näihin strategioihin niin kuin tulee kirjata tämmöiset yhteistyökäytännöt ja rakenteet ja tietysti tämä yhteistyö järjestöjen kanssa. Että jos me ajatellaan, että hirveän helposti me on tässä sote-uudistuksessakin niin ajateltu, että se on vaan se kuntataso, joka tekee sitä yhteistyötä järjestöjen kanssa, niin kyllä ilman muuta sinne pitää olla
olla se maa, tietysti valtion taso, kansallinen taso ilman muuta, mutta tämä maakuntataso on mun mielestä jäänyt tässä vähän niin kuin vähemmälle huomiolle. Ja siinä tietysti, jos me ajatellaan, niin mikä järjestöjen niin kuin rooli, vertaistoiminta, osallisuuden vahvistaminen, ylipäätään niin kuin mikä LAPE-ohjelmassakin on hirveän vahva, tämä lasten, nuorten ja perheiden voimavarojen vahvistaminen, niin tämä on kyllä, on hirveän tietysti, mä ymmärrän sen, että on hirveän palvelukeskeistä keskustelu, niin tietysti LAPEssa, mutta sotessa vielä enemmän. Ja silloin siinä tämmöiset niin kuin avoimet kohtaamispaikat tai tukihenkilöt ja tällainen, joka on niin kuin laidasta laitaan, että niin kuin on sitten sanotaanko pieniä ongelmia tai ei ole vielä ongelmia ollenkaan tai sitten hyvinkin vakavia ongelmia mennään lastensuojeluun tai nuorisopsykiatrian näin puoleen, niin siinä voi olla hyvinkin tämmöisellä vertaistoiminnalla, jota järjestöt tuottaa. Ja tietysti myös niin kuin ymmärtää se, että järjestöjen niin kuin toiminta, niin se vaatii tukea ja rakenteita ja tosiaan niin kuin yhteistyötä. Ylipäätään tällainen tässä voimavarojen vahvistamisessa mä haluaisin niin kuin tuoda tätä resilienssiä, tämmöistä kimmoisuutta, että niin kuin elämän erilaisiin muutostilanteisiin. Jos me ajatellaan, mihin tämä maailma on menossa, niin voi sanoa, että muutosten vauhti vaan niin kuin kiihtyy, niin voi sanoa niin kuin ennaltaehkäisevästi kaikessa. Tässä ehkä tulee sitten ihan varhaiskasvatuksesta ja koulutuksesta ja kaikesta liittyen, mutta tulee hyvin vahvasti myös näissä sote-palveluissa ja siinä myös voi sanoa tämä vertaistuen niin kuin mahdollisuuksien niin kuin hyödyntäminen ja tämmöinen niin kuin ryhmämuotoisen toiminnan mahdollisuuksien hyödyntäminen. Mä oon varmaan vähän samoilla linjoilla kuin edelliset puhujat, että mä toivoisin se, mikä täällä oli myös aikaisemminkin esillä muussa puheenvuorossa, että nämä perhekeskukset jotenkin vakiintuisi niin, että meillä olisi niin kuin järjestöt ja kolmannet sektorit mukana jotenkin näiden meidän niin kuin virkamiesorganisaatioiden lisäksi niin kuin pysyvinä rakenteina. Sitten mä ajattelin, että kun me on jotenkin vuosi koitettu tätä integratiivista muutosta nyt tehdä ja käytännössä törmää sitten siihen, että se on niin kuin helpompi sanoa tai muuttaa sitä hallintorakennetta, kun oikeasti alkaa tehdä yhdessä, niin mä ajattelin, että jotenkin mä toivoisin LAPElta sitä, että olisi jotenkin siihen työhön niin kuin panostusten voilla, että onkin ollut jo, jossa niin kuin jaetaan se ymmärrys professiosta tai sektorista riippumatta siitä, että miten lapsi kasvaa, mitä perhe tarvitsee. Ja sitten tietysti mun semmoinen lempiaihe, mä en tiedä liittyykö tämä nyt LAPEen vai ei, niin kauheasti, ja varmasti liittyykin, mutta että on jotenkin se, että se usko siihen, että peruspalveluissa, perustasolla voidaan tehdä aika paljon. Ja että nämä työntekijät myös itse uskois siihen, kun aika paljon törmää sit siihen, että työntekijät sanoo, että me tehdään nyt tämän lain puitteissa tämä työ, että me ei voida tämän toisen lain puitteissa tehdä, ja ei me oikeastaan osatakaan. Että jotenkin sitä vois häivyttää ja vahvistaa niiden työntekijöiden uskoa siihen, että heidän mielessään ei tarvitse pilkkoa lasta eri lakien mukaan, kun eihän se lapsi nyt muutenkaan siinä niin kauhean pilkottuna ole. Tuosta integraatiosta mä vielä haluan kertoa yhden esimerkin ihan tältä viikolta, että olin verkostossa potilasasioissa, jossa pohdittiin sitä, että kuuluuko lapsen ja perheen asiat lastenpsykiatrian vai lastensuojeluun. Ja se me oltiin edelleen jumissa siinä, että lastenpsykiatri sanoi, että minä en tee vanhemmuustyötä ja lastensuojelu sanoi, että tässä on tämä sairaus. Että meillä on vielä vähän työtä edessä sote-alueella. Kiitoksia. Tässä tuli hyviä näkökulmia. Tuli se yhteiseen pöytään istumisen ja yhteisen neuvottelun näkökulma. Sitten se pitkäjänteinen näkökulma, että millä tämä voidaan vahvistaa, tämä LAPE-työ, tämä tämmöinen strategian tarve ja sitten ihan tämä yhdessä tekemisen oppiminen, että minkälaista tukea me siinä tarvitaan, että me opitaan meidän yhteiset käsitteet ja oikealla tavalla semmoinen uusi yhdessä tekeminen. Nyt olisi aikaa yleisön kysymykselle tai kahdelle muutama minuutti aikaa ennen lounastaukoa. Mitä haluaisitte kysyä meidän panelisteilta tai mitä haluaisitte tuoda tähän keskusteluun lisää? Ole hyvä. Nopeampi sitä kautta.
Päivi Lyhykänen OAJista. Hyvää päivää. Mua kiinnostaisi, että minkälaisia ajatuksia teillä on sivistyksellisistä palveluista tähän, mitä te äsken keskustelitte. Kun jos me ajatellaan tässä tulevaisuutta, kuntien tehtävänä on suurimmaksi osaksi sivistyspalvelut. Tuossa aikaisemmassa puheenvuorossa puhuttiin myös yhteisestä rahapotista. Ja se käsitys, mikä minulla on, niin vielä siellä sote-puolella on aika paljon leikkauksia edessä. Niin tältä näkökulmalta, että mitä se sivistys tähän vaikuttaa? Kiitoksia. Kukas aloittaa kommentoinnin? Olkaa hyvä. Jos ajattelee niin kuin kuntaa, niin kuin kysyjä sanoi, niin kuntahan on entistä tärkeämpi niin kuin lapsille. Oikeastaan suuri osa kunnan palveluista on juuri perheen jälkeen tärkeimmät lasten ja nuorten kasvuympäristöt on kuntapalveluja, eli juuri varhaiskasvatus, koulu ja vapaa-ajan palvelut, jotka varmasti kaikista voidaan käyttää nimitystä sivistyspalvelut. Ja ilman muuta ne on niitä lasten ja nuorten kasvu- ja kehitysympäristöjä, joidenka niin kuin merkitys lasten hyvinvoinnissa on aivan keskeinen. Ja kysymys tietysti siitä, että pitää niin kuin turvata ne resurssit silloin, että ei johda esimerkiksi se, että kun tietysti ne sote-rahat menee sitten niin kuin maakuntiin, että kuntien niin kuin mahdollisuudet järjestää näitä sivistyspalveluja niin kuin heikkenisi. Se on niin kuin ihan selvä asia. Ja toinen asia tietysti on sitten, että tämä yhteistyö. Aikaisemmin puhuttiin rajapinnoista, mutta nyt puhutaan näistä yhdyspinnoista, eli sitten näihin maakunnan palveluihin sitten. Ja kyllä mä tässäkin niin kuin nostaisin myös sitten tämä järjestöjen rooli että siinä on aika paljon sitä, on tietysti esimerkiksi MLL:n tukioppilastoimintaa kouluissa tai sitten niin kuin vapaa-ajan palveluissa, nuorisotyön palveluissa järjestöjen rooli on hyvinkin vahva ja myös niin kuin järjestöjen niin kuin näkeminen hyvin vahvana tässä sivistystoimialalla. Lyhyt vastaus tähän näin. Henkilökohtaisesti mä koen, että tämä uudistus on meidän organisaatiossa vähän niin kuin amputaatio. Eli me ollaan löydetty perinteiset sivistyspalvelut ja sitten lasten ja perheiden sosiaali- ja terveyspalvelut aika hyvin toisemme. Ja nyt tässä tilanteessa niin me lasketaan aika paljon sen varaa, että tämä sama työ ja tekeminen suurimmaksi osaksi samojen ihmisten kesken samoille asiakkaille. Eli on aina sanonut, että jatkossakin nämä tulee olemaan enemmän kuntalaisia kuin maakuntalaisia nämä ihmiset. Niin, ja niillä samoilla yhteistyöverkostolla kolmannen sektorin kesken, niin se työ kyetään varmaan jossain määrin pelastamaan. Mutta no me ollaan tehty yksi pelastusvene vielä tähän muutosvaiheeseen. Eli ollaan aloitettu tällainen verkostokehittämisohjelma, jossa meidän sosiaali- ja terveyspalveluita tuottavat ja kasvatuskoulutuspalveluita tuottavat yhdessä nyt 1,5 vuoden aikana, niin vahvistaa niitä työprosesseja ja niitä tapoja, millä toimitaan. Ja tämä on vielä organisoitu meillä tällaisille perhekeskusalueille, alueiden mukaan nämä meidän verkostot. Eli yritetään säilyttää kaikki mahdollisimman hyvänä ja niin, että se kehittyisi vielä paremmin sitten tulevaisuudessa. Mä haluaisin vielä lyhyesti kanssa sanoa, että Essoten alueelle kuuluu siis Mikkelin kaupunkia lisäksi pieniä kuntia. Pienissä kunnissa aika paljon on tehty mun mielestä soten ja sivistyksen yhteistyötä. Ja nyt Mikkelin kaupungin alueella me on tehty myös tämmöiset alueelliset koulutyöryhmät sote-henkilöstöstä. Ja tarkoitus on, että nämä työryhmät, siis kaupunki on järjestänyt oman erityisopetuksensa ja koulupolkunsa nyt näiden alueiden mukaan. Ja tarkoitus on lähteä sitten yhdessä miettimään. Ja tavataankin säännöllisesti, että mitä kaikkea se meidän yhteistyö tarkoittaa, kun tavoitteena olisi, että sillä alueella se integraatio toimisi aika hyvin. Kiitoksia. Se oli hyvä kysymys tässä tämän paneelikeskustelun lopuksi. Nyt meillä lounastauko kolkuttelee, mutta mä ajattelen, että teillä siellä on tällainen pelastusvene harkinnassa, että miten tämä sivistys toimen ja soten yhteydet säilyy ja monessa muussa paikassa tarvitaan sellaista luotsivenettä, joka tuo ne yhteen ja vahvistaa sen yhteyspinnan ja yhdyspinnan. Ja se on meidän myöskin tämän LAPEn tehtävä kaikilta osin sekä meidän selvityshenkilöryhmän että sitten ihan koko LAPEn. Mä kiitän panelisteja lämpimästi, kiitoksia ja kiitos
yleisölle tästä aamupäivästä. Nyt käydään lounastauolle ja sitten jatketaan ohjelmaa sen jälkeen. Kiitokset.